videosta. Tänään ollaan tultu uudelle Fordi Amaradalle. Vähän pelaa erilainen kiessi. Mulla on vaan yksi kiekko mukana tänään. Eli pelataan yhden kiekon kiessi. Todennäköisesti mä en tarvii täällä hirveesti muita. Täällä on aika lyhkäsiä väyliä. Tää on noin kuukauden vanha rata. Mut ei kummosempaa. Käydään suorittaa. Yksi kiekko, miinus 18. Helppo. Tosiaan, mulla on pelkästään yksi lux-linkki mukana. Tää on aika hyvä täällä. Sanotaan, että ehkä muutamalla väylällä mä haluaisin käyttää jotain muuta, mutta kyllä tämän lux-linkin pitäisi ihan hyvin pärjätä täällä. Ei tiiä. Lähdetään suori. Joo, kyllä sillä pärjää. Siitä lähdetään. Ei nyt ollut ihan paras heitto, mutta ei ollut lämmittelyä, niin ei se aina, mutta kyllä me täältä paari tehdään. Joo. No hei, putilla. Mä vähän otin muutama lämpöputin tossa näillä linkeillä, niin mä totesin, että mä puttaan näillä paremmin kuin mun normiputtereilla. Eli ei pitäisi aina olla putinkaan ongelma. Kama. Kakkosväylä. 74 metriä. Tuonne hysse. Tässä kyllä normaalisti heittäisi MD5, mutta tänään ollaan yhdellä kiekolla pelaa, niin tää pitää tuonne taivuttaa. Feida. Ei, no melkein. Vähän jäi putottavaa, ei ihan feidannut. Se MD5 olisi just tarvinnut, että se olisi feidannut. Kyllä me taas pistetään pönttä. Voi hei. Aika hyvä runi. Kolmas väylä. 99 metriä par 3. Tää on varmaan tarada pisin par 3. On. Normaalisti ehkä mä heittäisin midarilla. Kyllä mä putterinkin on tätä jonkun verran heittänyt. Pikku peili. Joo. Ringissä. Come on! Ei kiesi on pöyli. Vähän on tiiperi vielä jäässä sen verran. Aikainen aamu. Nelosväylä. Tässä mä normaalisti lähtisin kyllä forella, mutta tää linkki ei kyllä noin pitkälle mene mun forella, joten mä oon nähnyt, että tuolla on semmonen paikallisreitti tuo oikealla. Kokeillaan sitä. Oisko? Hei, toimii. Ehkä mä jatkossakin vedän vaan rystylä enkä pora. Toi oli sen verran kivan näköinen. No en mä oikeesti. Mä oon ihan mörköä puttaa täällä lux-linkillä. Mä en tiedä miksi mä aina puttaa täällä. Ehkä pitää jatkos alkaa puttaa täällä. Vitosväylä. Sama homma. Normaalisti tää ois kyllä MD5 fore. Tälleen en lähde forea yrittää. Pakko yrittää väkäriä. Eiköhän se. Mitä? Se oli... Kutosväylä, toinen tarana par nelosista. Täällä on kaksi par nelosta. Tää on... Normaalisti mä menisin tosta FD:llä Antsassa yli. Mä oon päässyt aika hyvin tonne ihan... Jopa mennyt pitkäksi, että on ihan eagle väylä. Linkillä mä en kyllä lähde sitä yrittää. Pakko tyytyy tonne alas heittää ja sit sieltä tää menee doglegin oikealle, niin ideaali olisi kaksi kertaa putteri suoraan, niin
pitäisi olla putilla. Ei sinne. Olo. Tuolla näkyy meidän kori. Mä tulin nyt vähän liian pitkälle, liian paljon vasemmalle. Et tossa olisi ollut niinku aika ideaali semmonen layupin niinku sweet spotti. Mut eiköhän täältä. No ei täältä kyllä korille välttämättä päästä, mut jatketaan. Toi pääseekö sittenkin? No ei. Säästettiin bokeilta. Ei oteta. Bokeja mä en suostu ottaa täällä yhtäkään. Kattoo. Hei. Mä ihan just vaihan kyllä tohon lux-linkkiin puttaamiseen. Kello on tota... No ei mulla kelloa, mut... 9:30. Täällä on jo ruuhka. Suosittu rata. Ysi väylä. Etuisi viimeinen väylä. 63 metriä. Tää on. Kyllä mä tähän muutenkin heitän putteriin. Et tällä välillä ei pitäisi tulla ongelmaa, että on vaan tää käytössä. Etuisi pelattu. Onks mä 4 alle? Se on ihan jees. On kaikki helppoja väyliä, mutta kaikissa voi tapahtua huonoakin. Toi on aika semmonen, jos mä pääsen 5 tai 6 alle etuisin, siihen mä oon aika usein tyytyväinen. Nyt ollaan pari peräs takaysillä. Joka väylä voi birdittää pelkällä putterillakin. Pitää nyt keskittyä tosi paljon. Keskitytään vaan, ei keskity tosi paljon, vaan keskitytään vaan. Niin kyllä me tajotaan täältä ihan jäätävässä skore pelkällä putterilla. 10 väylä. 63 metriä taas, aika lyhkäinen väylä. Tähän mä oon nyt viime aikoina heittänyt aika paljon MD-vitosia, semmoista pikku foreflexia. Tällä mä en siihen pysty. Mut kyllä tähän pitäis semmonen pikku hyssäkin istuu. En oo kyllä testannut hirveän monta kertaa, mut kyllä mä siihen pystyn. Pikke nosto. Shoutout Nikke. Niken puttityyli toimii aina. Väylä 11. Mennään vähän ylämäkeen. Kori näkyy just tuolla näkyy yläpanta. Pikku hyssä. Kattokaa muuten näitä tiipädejä. Täällä on aika makeet. Joka tiillä melkein eri värinen tiipädi. Ja on sponssilogot. Hyvää duunia Fordia. Tuusula seura. Kato, nyt menee. Viimeiseen puu. Mitä mä itse tykkään tässä leikkiä? Vaikka täällä on aika lyhkäisiä väyliä, niin täällä on kivasti saatu näitä tämmösiä kaikkia korkeuseroja hyödynnettyä. Tää on aika niinku monipuolinen ja mielenkiintoinen rata pelaa, vaikka nää on tosi lyhkäisiä väyliä. Tykkään kyllä. Hyvin suunniteltu.
tää puu. Ilman tätä puuta toi olisi tullut sulle keskelle kori. Täällä 13. Tää rada toinen parnelonen. 135 metriä. Toinen pitkä antso. Tässä on, jos mulla olisi driveri mukaan, niin tässä voi päästä korille. Putterinkaan ei välttämättä. Pitäisi olla ihan helppo pöydi, jos saa vähän taittaa tuonne se antso. Sen verran lyhkäinen väylä. Tosiaan, jos joku tarvii renkaita, niin tässä olisi ihan brännärit renkaat. No ei vaan, kyllä näihin on vuorattu reijät, ei kannata ottaa. Noille jaetaan eteenpäin. Muistakaa, kiekkojen hakeminen aidan toiselta puolelta ehdottomasti kielletty. Ette mene tuonne aidan taakse, muuten tämä rata lähtee poista. Itse kävin just eilen sen. Aika hyvä. Normaalisti mä heittäisin sitä forella, mutta aika jää rystyputterikin istuu tuohon. Puttingin siisi. Niille, ketkä ei puhu Lontoota, niin puttaaminen on helppo. Ja niinhän se on. Niinhän se on. Täällä 15. Tää on niinku ehkä tää rada helpoin väylä heittää se Holy One. En mä ikinä pelannut kiesi ilman Holy One. Nyt mä sen suorita. Täysin vaapä, ei oo emmä heitä täysin. Pikku neppi keskelle koriin ja ei kiesi ilman houli. Hei. Milloin missaa pute? Kertokaa kommenteissa, en ikinä. How to do touchy vämpä. Okei, tätä on pyydetty paljon, mä annan ihan nopea tutoriali. Tatsi väpä, otatte peukalon pois kiekosta ja puttaatte, niin... Sillä väpästä. Nopea mainos, ei oo maksettu. Fordi. Pitäisikö pistää yhteis... Yhteistyötä pystyy, mutta anyways... Aika makeita reppuja. Ford Lifestyle Collection. Jäkää hankkimassa. Niin tai sit on Mustangi. Tai Mustangi. Hyttynen approves Mustangi. Tosiaan Fordi, kesäauto, olisiko? Ei! Nyt se tuli. Takaysi oli menossa perfektiin ja mitä nyt kävi? Ihan hirveä putti. Alas. Hillissä. Päällä 18. Ratakartta näyttää, että mennään vasemmalle, mutta tässä on kyllä käynyt joku pikku kämmi. Meinaa väylä menee kyllä vähän oikealle. Taas vähän ylämäkeä. Pikku antsa. Lopetetaan kiesi houliin. Lopetetaanko? Joo. Lopetetaan. Eli joo. Ei sen kummosempaa. Pönttöä vaan ja lähdetään pois täältä. Ei. Pönttöä vaan ja lähdetään pois täältä. Come on, viimiseen. Miksi pitää viimeisellä sua? Täältä tulee. En mä kyllä bogiin suostu ottaa. Ei vitsi. Viimeisen tonne saa mennä. Noin. Sisään. Ah. Kes viimeinen putti.
viimeiseen bogi. Paha mieli tuli. No, näitä sattuu. Aika jees. Oli vähän vilponen keli. No ei ollut oikeesti. En mä nyt selittele mitä. Score tulee. Mä en nyt muista score ja se tulee tähän. Mutta kaikin puolin ihan jees. Aika kiva tälleen niin kuin ihan yhdellä kiekolla vaan pelaa. Mä en oo ihan hirveästi käynyt vaan yhdellä kiekolla pelaa. Oon mä yhdellä moldilla pelannut. Mut aika kiva pelata yhdellä kiekolla vaan. Kiitos kun katsoitte video. Eikä tähän väliin vielä sen verran, että kannattaa käydä tää radaa. Suosittelen oikeesti. Kiva semmonen pikku reenirata. Et vaikka lyhkäsi väyli, niin aika monipuolisia väyliä. Talvireeniä varten tosi hyvä rata. Putteri heittoi paljon, vähän forei. Kaiken näköistä kivaa. Mut tää oli tän päivän setti. Kiitos kun katsoit video. Muistakaa tykätä ja tilata mun kanava. Katsotaan mitä me ensi viikolla keksitään.